Lokakuun ensimmäinen päivä vuonna 1919 valkeni pilvisenä. Valian laboratorion ovesta astui sisään uusi kemisti. Hänen nimensä oli Artturi Ilmari Virtanen. Parin vuoden päästä tämä mies oli jo laboratorion johtaja ja siitä parikymmentä vuotta eteenpäin ensimmäinen suomalainen Nobelin tiedepalkinnon saaja. Virtasen Nobelin palkinnon arvoisista keksinnöistä ensimmäinen oli voisuola, joka ratkaisi Suomen tärkeän vientituotteen valiovoin säilyvyysongelman. Voin laadussa oli suuria ongelmia, erityisesti sen kestävyydessä. Eli se oli hyvää vielä valmistuksen jälkeen, mutta kun tärkein vientimaa oli Englanti ja matka sinne vei kuukauden, niin perille tullessaan se oli jo erittäin huonolaatuista maltaa. Kun AIV, hän oli tähän pH-periaatteeseen tutustunut, niin hän osasi sitten korjata tämän hapatetun voin happamuuden sille tasolle, että nämä makuvirheiden muodostuminen estyi. Eli 10% Suomen viennistä oli voin vientiä. Ja jos siinä saadaan merkittävä kannattavuuden parannus, niin se oli koko maalle iso juttu. Virtasen seuraava haaste oli talvisin lehmille syötetty rehu, joka huonon laatunsa takia pilasi lehmänmaidon maun ja laadun. Siihen aikaan niin käytännössä maidon tuotanto keskittyi kesäkauteen, koska laitumelta saatiin syödä tuoretta ruohoa ja silloin lehmät tuotti hyvin maitoa. Ja talvella keskityttiin siihen, että lehmät saatiin pidettyä hengissä. Hänen tämä tieteellinen taustansa tästä pH-periaatteesta auttoi selvittämään sen, että alentamalla taas ruohon pH riittävän alas hapoilla, niin saadaan tämä ruoho säilymään tuoreen ruohon verosena. Rehun säilyntään liittyvä keksintö teki valiolaisesta maidosta läpi vuoden erinomaisen laadukasta, kun taas voisuola nosti valiolaisen voin vuosikymmeniksi kilpailijoiden edelle. Näistä keksinnöistä Artturi Ilmari Virtanen palkittiin Nobelin kemian palkinnolla vuonna 1945. A.I. Virtanen oli paitsi nerokas tiedemies, myös rohkea oman tiensä kulkija. AIV oli erittäin innostava ja erittäin vaativa. Ja tämmöinen tilannehan aiheuttaa sen, että hänen mukanaan pysyivät ne, jotka olivat valmiita tekemään paljon töitä ja olivat riittävän lahjakkaita. Hän oli erityisesti tämmöinen ravitsemusihminen kaikin puolin ja katsoi, että mitkä asiat on hyväksi ja mitkä eivät ole hyväksi ja oli niissäkin ehdoton sitten. Virtasen keksintöjen ansiota on se erinomainen maidon, voin ja juuston laatu, josta valion tuotteet ovat tunnettuja kaikkialla maailmassa. Virtanen oli Suomen biotekniikan isä, Suomen Akatemian ensimmäinen esimies ja ravitsemustieteen kehittäjä. Hänen johdollaan valion laboratoriossa myös koulutettiin useita tutkijasukupolvia. Virtanen loi valioon tutkimuskulttuurin, jossa luontevasti työskennellään yhteistyössä tiedemaailman kanssa ja tuotekehityksessä tavoitellaan todellisia innovaatioita. Hänen vakiokysymyksenään olikin joka päivä, mitä uutta?